Tervepä terve. Ja täällä minä Kuususi näyttelen teille vähän maisemia minun hienolta serkkujen paikalta. Ei ole siis tämä paikka, minä näytän. Kerron teille kohta, miksi ei ole tämä paikka. Tässä videossa aiheella esitellä teille minun ikioman jeeppini, joka ei kauhean kovaa kulje, mutta sitä voi säädellä. Ja näin mä esittelen teille tämän moottorinkin vielä tässä jossain kohtaa. Tässä ei ole mitään pakkitussysteemiä tai mitään. Tästä näin, vivut auki. Näin, siis kellohan on nyt kohta varmaan 9, mutta kumminkin. Ja tällaista moottorissa, jos kameraan näkyy, niin aivan helvetti kun kuumotaan. Jos kameraan näkyy, en tiedä näkyykö yhtään mitään, mutta tällainen. Joo. Siitä sen enempää. Mä laitan kannen yhdellä kädellä kiinni, eikö mä aika hyvä. Mä myös lähden tästä ajeleen, niin mä kuvaan sillä samalla aikaa kun mä ajan. Tää yksi on siis täältä likki. Eiköhän venätä hetki. Mä jatketaan kohta. No niin, nyt ollaan sitten tässä kyydissä. Hienosti. Päälle ja kaikkea. Mä en tiedä kuuluuko tätä huutoon videossa, mutta sä saatte sitten varmaan nauttia jostain hyvästä musiikista. Joo, mä lähdetään nyt ajaa. Ne ottaa paidat kiinni, tuu mun kanssa ruuhon. Ei anna taukoa, me koira kauhoo. Nyt poika sanoo, mun kanssa tuu jo. Mamma riiva, asfaltisoturi. Ne ottaa paidat kiinni, tuu mun kanssa ruuhon. Ei anna taukoa, me koira kauhoo. Nyt poika sanoo, mun kanssa tuu jo. Kaikki kisat yrittää koiraa tanssi lattialla ahdistaa. Mitä liikutusta vahvistaa, kun naiset on jäädissään? Onko ketä pystyis koiraa ja ruudampi suojelemaan? Ne haluu meidän elämään näyttää kuolleena. Mamma Piina, meidän kimpus jolla. Ne kaikki hoilaa, on mun kanssa ruudo. Ne koiraa vaivaa, yritän tietää raivaa. Ne vaatii paivaa, mun kanssa tuu jo. Ei tuu nimi jos vaan, sun kun nimis on tuu. Suomen mesaari, niin the place to be. Etunimi Kari, sukunimi koira. Kaikki mukana hoida. Oi, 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 oi. Yötä ja päivänä se kovella jyskyttää. Oi, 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 oi. Ja tässä sitten olla serkkujen pihassa. Venakkaa hetki, mä jatkan ihan kohta vähän vielä tän eka pakki. Noin, ja sitten siinä on mun hieno mönkiö. Jos tästä nyt kävellään vaikka tällä hienosti. Mun varjo kävelee, jos on meidän auto. Ja jos olisi vaikka tällainen video tällä kertaa. En tiedä, 3 minuuttia kestää. Joo. Eiköhän se sitten ole sillä selvä.